erinomaista sateista huomenta. Tänään ei ole mikä tahansa aamu, vaan pelipäivän aamu, ja se on hyvä aloittaa pikku jumpalla. Ai ai ai. Oiko reitti? Mekaniksit kädessä ekaa kertaa sitten intin. Hyvin muistoi, hyvin muistoi. Katsotaan löytyisikö täältä. Vähän aamupala. Mä ajattelin tänään kuvata mail time, mutta se edellyttää sitä, että jotain postia olisi tullut. Viimeksi tuli tää hyvä plakon huppari. Pitää toivoa, että nyt olisi edes jotain näytettävää. Hei kun. Uskomaton. Mä en ole ollut koskaan sittari silleen, että se olisi näin täynnä, mutta en ole kyllä keskellä päivää lauantaisiin hirveästi käynyt ostoksilla. Ei vielä, ei vielä. Eikä vähän ruoka-ostoksia. On tää Koivukylän sittarissa, täällä on lähiruokailumessut ja törmäsin Aki Valmani, mestarikokki. Ja nyt kysytäänkin Akilta, mikä on Akin neuvo nuorille, jotka etsii omaa juttuaan? No kyllä se mun mielestäni menee sillä lailla parhaiten, että jokainen haluaa olla hyvä, mutta riittääkö hyvä yhdessä jutussa? Se on musta iso asia, että ei tarvitse miettiä, että on monessa hyvä, vaan keskittyy siihen, että osaa yhden asian hyvin. Ja silloin lähtee sitä niin kuin viemään eteenpäin. Sitten se yksi juttu saattaa muuttua ja kerrautua ja laajentua ja skaalautua tulevaisuudessa. Mutta aloittaa siitä, että yhdessä jutussa on superhyvä. No niin, totuuden hetki. Yes. Yes. Jes, varmaan laskui. Oli pakko avaa saman tien ja verokarhu iskee, ai. Tuli sen verran nälkä tuossa kaupassa ollessa, kun siellä oli hirveästi maistiaisia, että mä aloitankin nytten safkalla, joten Inspi Safka luvassa. Ja tänään tehdään pelipäivän kanavok. Ja tähän ei tosiaan ole mitään reseptiä, ihan fiiliksen mukaan, mutta mitä ainakin tarvitaan, kanafilesuikaleita, nuudeleita ja oman maun mukaan kasviksia, vihanneksia. Let's go! Aloitetaan ensiksi parista kolmesta porkkanasta. Mulla ei ole mitään tiettyä tapaa, miten mä nää leikkaan, vaan koitan saada suht samankokoisia paloja, jotta ne sit kypsyy samoihin aikoihin. Sit kehiin muutama suippopaprika. Sitten parsakaali ja kesäkurpitsa eli zucchini. Sitten muutama herkkusieni ja punasipuli. Hyvä, pannu on kuumana, siihen vähän öljyä ja sitten kasvikset sekaan. Nyt nää tietenkin kannattaisi laittaa vähän eri tahtiin, esim. Porkkanat alus, koska niissä kestää vähän pidempään, mutta toi on sen verran pieni ja mä tykkään, jos siellä on vähän erilaisia purentavaroja, joten mä annan vaan mennä näitten samaan aikaan. Popsi, popsi, porkkana, hampaita se vahvistaa. Maustamiseen mä käytän chiliä, inkivääriä, limeä ja valkosipulia. Tätä neljällä pallolla jonglööraamista pitääkin vähän vielä treenaa.
veitsellä puristamalla me saadaan näppärästi kuoret pois. Ja sit vaan hienonnetaan pieneksi. Jos on kova äijä, pistää nää tällaiseen nään. Tai sitten voi ottaa siemenet pois ja käyttää vaan tätä punaista osaa. Vähän tulisuutta sekaan. Tuore inkivääri, erinomainen mauste näihin keitoksiin. Lisätään vähän vettä ja kansi päälle, niin se valmistuu nopeammin. Sitten samaan aikaan mä pistän tälle toiselle liedelle kanat tulille. Sitten mausteena vielä limen kuorta ja tietenkin limen mehut. Kun mä olin liigajoukkue PK:ssa, niin ennen jokaista matsia meille tarjottiin tällainen lime-shot, joka sisälsi limen, inkivääriä ja Himalajan ruususuolaa. Siitä on vähän aikaa, kun mä oon näitä vetänyt, mutta ennen inttiä nää oli kyllä ihan lemppari juttuja. Jos haluaa säästää hampaita, kannattaa juoda pillistä. Toi on kyllä niin hyvää, pitää ottaa taas päivittäiseksi tavaksi. Nyt olisi tietenkin pitänyt kysyä Aki Wahlmanilta hyviä vokkivinkkejä, mutta tällä mä lähden valmistautuu gameiin. Ja kokkailu on kyllä aika meditatiivista puuhaa, saa itse puuhastella ja leikkailla noita. Ja tää on sellainen hyvä valmistautuminen matsiin ja muutenkin mukava tapa. Paitsi, että mulla alkaa pikkuhiljaa tulla aika kiire tohon matsiin, joten niin safka poskee ja menoks. Piti tässä, että on reellinen, törkeä kiire, keittiö on epäjärjestyksessä. Ja lisäyksenä niin mun pitää lähteä siis oikeesti 20 minuutin päästä. Ja mun pitäisi kuvaa se mailtain. Ja keittiö jää sotkuun, joten pahoittelut kaikille, kelle nyt aiheutan tässä häiriötä. Näille täällä. On muuten hyvän makusta. Ei hirveesti tarvi muuta. Hyvä sellainen tulisuus chilistä, limestä hyvä pisti. Ja tärkeintä kivoit mun mielestä tässä on se, että ei seuraa mitään reseptiä, vaan menee kauppaa, ostaa kaiken näköistä, tulee tänne, laittaa tähän, mitä tekee mieli. Aina vähän erilainen, aina hyvä sekoitus. Mail time. Otetaan se nopee. Yes, mail time, lemppariosio. Ei oikeesti, mutta on ihan hauska. Ensimmäiseksi tää on fitness-tukulta. Siinä on 4 kiloa. Mun lempparimaku on päärynä, mutta iiskan. Muistikortista lopputila. Toivottavasti ette missannut mitään. Toistona, eli näillä mä pelaan Iisakin hanskoilla Predator. Super cool, klimakuulit. Nää tuli eilen postissa. Sitten verokarhun lisäksi tuli muutama muu posti, kortti, kiitos Anni. Mä luin tän jo läpi, kiitos tosi paljon. Nää on aina motivoivia kirjeitä. Jos mä inspiroin teitä, niin näitä avulla te inspiroitte mua. Nyt on hyvät viritykset. Tässä hieman muistilappu, ettei kirjekuori näyttäisi niin tyhjältä. Kiitos. Tää inspiroi Suomen keisinaista, hashtag. Mä en sentään rikon näitä paketteja samalla lailla. Vaan saksilla otan hienosti auki. Tää motivoi. Nyt mulla ei aikaa lukea tota, mä luen sen matsin jälkeen. Vielä viimeinen paketti. Kasperilta. Yes, patukoita. Näitä on aina mukava saada. Mixed fruit bar, juice plus complete. Mä en voi sanoa, onks nää hyviä, mun pitää testaa. Otetaan yksi tällainen matsi mukaan. Ja niin, voiton juhlissa. Tai tappion jälkeen. Arvio. Hyvä, kiitos kaikille, jotka lähetti. Kaikille 4:lle. Tää osio on tässä. Mä lähden matsiin. Tänään meillä on chanssi nousta 2:een. Joten kaikki fokus. Peli. Yeah.
Futura 2, 0 pistettä, häviö, kauden toinen häviö, ensimmäinen häviö 2 vuoteen, 26 peliä kotikentällä. Harmittaa suuresti. Tämä on vähän erilainen harmitus kuin se, että olisi itse tehnyt jonkun mokan. Nyt mä tunnen sellaista myötäharmitusta. Mä tunnen sen energian, fiiliksen, mikä tietyy pelaajilla on tästä matsista. Ja se tuntuu luissa asti. Joku voisi sanoa, että tämän päivän esitys oli epäonnistuminen. Puhutaan vähän epäonnistumisista. Jos sä yrität jotain, jos sä haluat kasvaa, jos sä pyrit kohti jotain, niin tielle tulee epäonnistumisia. Ei vaan yhden kerran, ei vaan 2 kertaa, vaan monta kertaa, koko aika. Tärkeintä on se, miten näihin epäonnistumisiin suhtautuu. Kun sä teet virheen, epäonnistut, niin luovutatko, jätäksä homman kesken vai jatkatko? Tää pätee nyt kaikkeen, ei vaan fudikseen. Epäonnistumiset pitää nähdä oppimismahdollisuutena. Niistä pitää ottaa kaikki hyöty irti. Kun sä teet virheen, opi siitä, niin sä et toista sitä samaa virhettä. Kun on tää mindset, niin ainoa tapa epäonnistua on luovuttaa, lopettaa kesken. Ja jos ja kun sä et koskaan lopeta kesken, niin loppujen lopuksi sä tuut onnistuu. Meillä on ensi perjantaina Kontuu vastaan mahdollisuus ottaa ne 3 pistettä, jotka me tarvitaan nousuun 2. Me treenataan nyt ensi viikko hyvin. Me mennään sinne kentälle, me voitetaan, me noustaan 2. Piste, loppu. Me nähdään huomenna. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.